suuhan. Se peli tasan 86. 4,6 sekuntia aikaa jälleen. Pallo Kevin Warelle. Ware saa heiton ilmaan. Tällä voi voittaa ja sillä voittaa Kevin Ware kolmonen kuppiin ja kakkonen kuppiin ja Uudenkaupungin Korihaiden 10 ottelun mittainen tappioputki katkeaa. Olihan meillä Tuomas aikamoinen ottelu. Oli meillä aikamoinen ottelu ja jos ja oletan kun meillä on niin mielettömän taitavia ihmisiä täällä ruorissa, niin saadaan hidastus tosta, niin hyvin Korihait on pelas. Ware tuntui tietävän tarkalleen paljon on aika ehkä viimeistään tuossa vaiheessa kattoja. Aika lailla tasapainoinen normaali heitto siitä ja erittäin kova kori Wareiltä.